Hei ja tervetuloa Millennium Gamerin random showhun, jossa esittelen Minecraft, oi herran aika, Minecraft Warsia. Tämä on siis uusi tuleva sarja, jos serveri toimii. Johon, no niin, et saa, kiitoksia. Johon ketä tahansa voi osallistua, kunhan riittää hyvä netti, jos serveri toimii, mut kuitenkin. Jos haluaa osallistua, niin kirjoittaa tänne kommentteihin. Niin pitää ilmoittaa etukäteen, koska siitä tulee whitelistattu serveri, eikä kaikki tule pääsee sinne. Mutta tää on siis Technic Launcherilla Minecraft Warsi, Packi, MCH. Mutta tää sit crashaa alus paljon. Oikeesti. Mutta Technic Launcherilla on jostain syystä sellainen, että mitä enemmän sitä käyttää, sitä vähemmän se crashaa. Ja sitä pidempiä aikaa pystyy pelaamaan. Mutta mä uskon, että serverit tulee poistaa sen, koska siellä on paljon enemmän tilaa, suorituskykyä kuin mun tietokoneellani. Tässäkin on niinku... Tähän on pistetty 80% musta tuntuu koko ajan, että alkaa crashaamaan. Ei oo pitkä aika enää crashannut niinku ennen puolta tuntia. Nyt se alkoi crashaamaan melkein koko ajan. Joo, mut tästä on pistetty 80% mun kaikesta mahdollisesta tehostani, muististani. No joo, kuinka. Niin 80% mun tietokoneen tehosta ja silti tää meinaa crashata. Mut joo. Niin. Ja mä aion nyt... Et saa nyt... Crashaa. Ei. Kyllä ei. Mitä tässä on nyt? Tää ei oikeesti crashaa ennen kuin mä alan kuvaamaan. Ehkä se on tää kuvausohjelma. Mä ehkä pistin... Ei. No niin. Mä haluaisin tippua. Kiitoks. Tää on siis 1.7.2. Hetki. 1.7.1. Ja tästä löytyy tietysti normaalit. Kymmeni items, jotta... Koska kaikki nämä crafting reseptit tulisi olla pikkasen liian vaikeita. No ei enää, mutta siis kun... Sitten siihen pääasiaan. Thermal Foundation. En ole kovin hyvä tässä. Mä tiedän suurin piirtein mitä osa noista tekee, mutta joo. Thermal Expansion. Joo. Thermal ei ole ihan mun jutskani. Portable tankit on ehkä ihan hyödyllisiä. Lisää thermal tavaraa. Ja vielä lisää thermal tavaraa. Tää on nyt niin epävakaa, että mä en viitti heittää noita. Sitten täältä löytyy Weapons Plus, joka on täynnä hienoja tavaroita. Kuten... Laser blastereita, nukeja, miekkoja, näkymättömiä armoreita, erikoissordeja. Mä en oo koskaan testannut. Niin, älä nyt crashaa kaikki edes. Ei tässä on multiple mode. Ah, Pirates. Enchanted Repulsion. Stunni on muuten tässä modissa tosi hieno. Täällä on stun-aseita, se pistää niin ihan, tai ei tapa, vaan pysäyttää ihan kenet tahansa. Damage boost, Pirates. Joo, näyttää hienolta. Mä en nyt viitti testata, koska tää on niin epävakka. Reikalla ja RPGtä. Hieno. Advanced Genetics. Tämä on ollut mun vanhassakin modissani, väkissä. Mutta mä menin päivittää, siitä se meni aika pahasti pieleen. Mutta niinku, täältä löytyy kaikki niinku,
No fall, infinite milk, speed, woolly, eat grass, explode, shoot fireballs, swim in lava, save your inventory, kaikkea tällaista niinku ihan pientä hyödyllistä asiaa. Sitten täältä löytyy artifice, reinforcementeita, saajan lämppöjä, hienoja lamppuja, carpenter's box. Nää on oikeesti hienoja. On näyttää. Seifi, mä en tiedä. Siis nää on tosi hienoja rakennusta varten. Otetaan vaikka Grey Limestone. Noin. Ja noin. Ja nyt täällä on hienoja tällaisia esineitä. Tää ihan toimiikin. Ja kuitenkin. Täältä löytyy Artifice World Geni. Explosive Plus. Mä oon testannut, että HTNT ei räjähdä. Voisitte itse, meillä on linkki tuolla lataukseen, tarkistaa, että HTNT on ehkä eniten lagittava. TNT, tää nuke räjäyttää, tää ei räjähdä yhtä aikaa. Mutta tää on yhtä aikaa yksi valtava räjähdys, joten kannattaa katsoa, että pystyykö se toimimaan. Extra biomesia. Paljon tavaraa. Factorization. En ole koskaan ennen kuullut tästä modista, mutta varmasti joku tietää. Siis tarvitsette myös Minecraftin, koska Minecraft on pakollinen tässä. Lansmod Guns. Olen aseita. Claymoreja. Kaikkea. Miinoja. Kaikkea vastaan. Balance mode vehicles, mutta tää ei oo pää vehicles modi. Täällä on partseja, jutskia, robotteja, mekanism. Tätä mä oikeesti osaankin jonkun verran. Täältä löytyy kaikki näppärät jutskat, kuten digital minerit ja tavarat, joilla voi kolminkertaistaa sun kaikki oorit. Project Red. Mä oon ehkä keskivertoa parempi Redstoneissa, mutta en mä oo mikään mahtava. Mut jos ootte mahtavia Redstoneissa, niin tää on juuri teille, koska täällä voi tehdä paljon parempia Redstoneja kuin tavallisesti, että nää jatkuu vielä. Interfaceja. Routeri. Tän mä ehkä haluaisin, koska tän avulla mä voin vetää vipua ja se aktivoi miljoona blokin päästä jonkun sensoreita, timereita, kaikkea vastaavaa. Mut siis tää aktivoi niinku aukaa jonkun tollasen redstone, ainakin mun tietääkseni. Joo. Exploration. Lisää tällaisia Project Redin lamppuja. Täällä on ihan hienoja lamppuja. Expansion, jos ei ilmeisesti mitään. Se taitaa olla enemmän koodia. Sitten on Steve's kartti. Transmission, eli vairit, jotka eivät osu toistensa tielle. Redstone, joka ei osu toistensa tielle. Kynttilöitä, kaikkea tällaisia, lisää kasveja, lisää ruokia. Open blocks. Täälläkin on paljon hienoja. Täällä on paintbrusheja, joiden avulla sä voit maalata blokkeja. Golden egg. Heatmap, niin joo, hologrammimappi on ihan hieno. Sitten täällä on furniture map. Täällä on ihan hyödyllisiäkin asioita, kuten voi ostaa XP:tä ja fire alarmi muistaakseni, niin lähettää restaan signaali, jos on tulta. Mä en ole ihan varma. Lisää Steve's Card 2, lisäosia. E-construction. Eli Tinker's Construction. Ihmisille, jotka ovat kiinnostuneita kautta tietävät paremmin. Mä osaan jonkun verran sitä, mutta ei hirveästi. Lisää Steve-kartteja. Deconstruction. Tinker Construction. Lisää. Mä voi mennä vähän pilalle. Kun mä ekan kerran otin näitä ja heittelin, se crashas. Toisella kerralla se ei crashannut, mutta nyt mä en oikein luota tähän. Mine Factory. Ja. Siis jos se kerran menee, niin kyllä sit kannattaa vielä
yrittää senkin jälkeen. Koska se sitten jotenkin tunnistaa se Applied Energies, Meteor Compassia. Onks tää ME? Hetkinen, onks tää ME? Ei. ME:kin on tässä. Mä en tiedä. Lisää. Tinker Constructia. Applied Energy Classit. Mä en tiedä itse asiassa pystyykö ne edes tekemään, mutta en tiedä. Foldable Robots. Mä en oo ikinä oppinut kunnolla käyttää näitä. Worldcraft siis. Spellcrafti. Jotain hienoa. Worldcraft, jossa on karit. Ja pumpit ja floorgateit ja filterikin pitäisi olla. Joka on ihan näppärä. Big Reactors, joka tarkoittaa paljon virtaa. Worldcraft Items, Worldcraft Pipes, Worldcraft Package, Chisel. Tää on mahtava, koska täällä on niin monta blokia. Tässä on niinku, nää on kiviblokki. Tää näyttää muuten. Tää on niinku kultaa, mut siis tän, nää on ihan upeita. Mä käyn hirveesti. Mutta sisällistä. Näitä on vielä lisää. Woodit. Boxshelfejä. Metalle. Mitä ihmettä? Tänkin tehdä. Futurapak. Niinku ihan upea. Warning signeja. Custom jutskia. Custom NPC sellainen juttu, että näin on pelkästään tavarat varten. Niitä NPC:itä ei saa käyttää, se on laki. Koska nämä armorit on hienoja, mutta niinku voit tehdä sellaisen, joka taistelee sun puolella ja sillä on 1 000 000 helttiä. Oikeesti. Se on pikkasen opeta. Modded Chisel Blocksit. Modejakin on. Other Chisel Blocksit on laseja ja aissia ja glowstoneja ja jack-o'-lanterneitä. Nää on muuten hienoja, mä tykkään näistä hirveästi. Presenttejä, nää on hienoja myös. Lisätäkö punkkineita ja kynttilöitä, turtseja ja kaikkea hienoa. Ender IO. Tästä modista mä en ole taas koskaan ennen kuullut. Joku varmasti on, joten pitäkää. Toivottavasti sitten tykkäätte. Netherrorsit. On yksi lempimodeistani. Pneumatic Crafti. Tää on hienon näköinen. Tää on hieno. Sitten täällä on droneit, jotka on helppo hoitoisia droneja periaatteessa. No, niitä on vähän monimutkaistettu, mutta kuitenkin se on yksi syy, minkä takia mä tykkään tästä modista. Droneit. Pneumatic Helmet, joka on yksi maailman hienoimmista asioista. Ja missä se on viimeinen? Missä on Security Station? Sä voit estää ihmisiä käyttämästä sun blokeja tai mitään muuta vastaavaa. Niillä on pakko olla pneumatic helmet, jotta ne pystyy edes yrittää sen hakkeroimista. Extra utilities. Täällä on paljon generaattoreita, ne on hyödyllisiä, koska sähköä. Mikroblokit, ne on hienoja. Kun ei hyvä tekee mikroblokeja, mutta tiedän mitä ne on. Secret blokit, koska tässä ei oo ICBM, niin täällä ei sitä camouflage Mindsem, kaikille jotka osaavat mindsemia. Täältä voi tehdä jotain huumeita ja kaikkea tällaistakin, mutta mä en oo kovin hyvä. Galactic Craft, yksi yhä mun lempimodeistani. Seuraavat asiat on sitten kielletty. Nää tullaan bännäämään. Mä voin näyttää ihan nytten miksi. Missäs ois meidän power cubit? Ulti. Maate. Tää on Ultimate Energy Cube. Mä kirjoitan tänne
En osaa kirjoittaa. Tämä on eliitti. Nyt mä näytän täsmälleen, mitä mä tarvitsen. Mä tarvitsen muuten varmaan wrench. Wrench. Standard wrench toimii Galactic Craftissa parhaiten. Noni. Sä et nyt krässää oikeesti. Please. Tämä on täysinäinen energiakyyppi. Se täyttää tämän. Tää ei ota kovin paljon virtaa. Siis tää on ihan toimiva vielä. Nää ei oo mitenkään rikkinäistä. Tämä on tyhjä. Tähän menee... Ootas. Tämä vetää 32 megajoulia. Ja tämä... Ootas, mä haluan täyden tällaisen. Mikä se oli? Ultimate. Tämä vetää 128. Se on melkein 4 kertaa enemmän. Ja sitten tulee se buki. Nimittäin nämä on järjettömän hyödyllisiä. Nämä voi mennä blokien läpi. Sä saat kuljetettua energiaa blokien läpi, mutta nämä tulee olemaan pännättyjä seuraavasta syystä. Nämä laittaa tähän. Niin tämän pitäisi alkaa siirtää tätä energiaa tänne. Tää kulkee hitaasti, mutta sillä välin tää alkaa, että hetken, onko se korjattu? Eihän tää täytyy kovin nopeasti. Tää pitää ihan tarkistaa. 31. Sitä muuten on korjattu. Hetken, tää saattaa muuten olla oikeasti korjattu. Pukaaks se? Okei. Koska ennen tässä vaiheessa, no niin nyt ette enää usko mun. Tämä menee ihan hirveen hitaasti näkyään. Onko se parempi? Niin joo, siinä pitää olla se parempi. Varmaankin. Nyt on Galactic Craftin parempi. Parempi oli. Tää on Energy Oxygen. Tässä. Klasteri. Tää siihen tarvittiin. Tarvitte uuden tällaisen. Okei, mä en tiedä toi. Okei, ehkä mä sallin ne, mutta mä poistan tän Energy Clusterin. Tää toimii siis ihan samalla tavalla. Tässä miksi mä tein noin. Ois pitänyt pitää se täällä. Tulossa. Halo. Noin. Energy Cluster. Tää ottaa virran sisään. Itseasiassa vaihdan tän isompaa. Nyt täällä on pikkasen enemmän virtaa. Tää ottaa virran sisään. Nyt meni ehkä ton verran. Tää siirtää niin nopeasti sitä energiaa. Tää siirtää niin nopeasti sitä energiaa, että nyt se puki tapahtuu. Tää menee hitaasti alaspäin. Tää menee valtavaa vauhtia alaspäin. Joo. Eli toisin sanoen mä tuun pännäämään tän Energy Storage Clusterin, koska tää on hyödyllinen silti ja täällä on muita energiavarastoja. Koska näitä voi mun mielestä laittaa näihinkin. Näitä ne toimii. Mä tarkistan itse asiassa juuri. Poika. Tehdään tarkistus. Joudutte sitten käyttämään näiden pienempiä, koska nämä on pukattu ja kato 128. Täältä on mennyt noin 27. Täältä on mennyt 5 megajoulia täyttämään 128 megajoulia. Ja sä voit vaan että tästä menee joku johto tonne, joka täyttää taas tätä ja sitten. Ja sulla on loputtomat määrät piirtä. Joten se tulee olemaan pännätty. Ja mä käytin siihen varmaan ihan liikaa aikaa selittymiseen, mutta kuitenkin. Tää on kuitenkin yksi mun lempimodeistani. Varsinkin sen jälkeen, kun karkoroketit tuli.
kun mä rakastan leikkiä näillä karkaroketeilla, ne on niin hienoja launch controllerit siis. Sitten mulla on yksi toinen syy, jota mä en sotasalaisuuksien takia paljasta. Sitten täällä on siis Pneumatic Craft, joka on myös mun yksi lemppareista. Täällä on oikeasti niin hienoja asioita. Sitten täällä on Gravestoneit. Mut siinäkään ei ole kaikki. Täällä on tota... eikö tämä nyt ole missään sellaista? Täällä on enemmän mopeja kuin tavallisesti. Missä sinä on? Täällä pitäisi olla sellaisia erikoispaunereita. Ja se onkaan joku or jutska se on. Mä en muista tarkkaan sen nimeä. Joku hieno. Ootas, missä on Night Airplane. Ja sitten... Oi herran aika, tiputiks mä sen? Night. Anna mulle Nightmare Blade. Plus 20 damagea. Knockback. Tää tappaa periaatteessa kaiken. Villager. Hetkinen, onks se erikos Villager? Ah, sä oot tollan Villager. Näin. Sitten tässä on, kuten ehkä osaa sitten arvata tuossa. Tässä on... Tapoin nyt hirveesti väkkiä. Hei, tää on Railcraftikin. Ne jättää tällaisia crosseja. Mä tapoin yksi päivää vanhoja villagereja. Mä oon hirviä. Kuitenkin. Ei. Tää on... Mä en ymmärrä tätä. Tää on tota... Tää on... On kloonijutun valikko, mutta täällä ei ole sitä kloonimodia. Mä en hirveästi tiedä, missä se johtuu, mutta täällä... Sitten siellä sitä liikutaan. Mä haluaisin tietää, miten mä voin vaihtaa eri väriseksi. Pitää varmaan katsoa sitä tästä. Mut kuitenkin täällä on... Tää morph-modi. Ketään ei voi tunnistaa minua. Joo. Sitten täällä on se. Jos tulee hirveästi muita asioita, mutta mä en nyt jostain siis tunnu löytyvän yhtään. Täällä on hattu-modi. Ei. Täällä ei ole nyt yhtään erikoismodeja. Onks täällä tota... On täällä jotain, mutta täällä ei todellakaan niitä kaikki. Orspawn. Nää se on. Tässä on Orspawn, joka sisältää miljoona. Kutskaa. Ei, musta vai just siinä. Sehän oot hienon näköinen tapansa. Itse asiassa, mut joo. Tällaista. Sitten täällä on tää Space Rage Manager. Voi tehdä tällaisen. Mä teen nyt hienon vihreän punnitselleni. Mä oon mahtava. Oho, tää oli valtava. Mä tulee olemaan pallo. Jossa on punainen täplä. Ja se tulee olemaan, no, tollanen. Back. Meidän tiimin väriksi tulee. Miksi näillä ei voi olla normaali? Tää on tietokoneen värit, koska tietokoneet on oikeasti pelkästään punaista, vihreitä ja sinistä. Ja telkkarit ja kaikki muutkin. Mä nyt osaa käyttää ne. Ei, nää menee nollille. Noin. Väriksi tulee sininen. Ja sit mä voin... Tähän tulee Mileni, mut ei... Mileni... Painetaan closea ja tää on itsellesi hieno myös. Nyt mä puhun vaan pikkuasioista, mutta... Olette varmaankin tajunneet, mistä minä puhun.
Se on lippu. Flag. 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 Galactic Craft Core. Meidän hieno lippumme. Kumartakaa lippua. Ei, siis kuitenkin. Ja kaikkea muuta tällaista. Eli... Niin, nyt tää krassi. Hieno. Juuri täydellisesti. Ai niin, nyt te ette muuten näe mitään. No se on nyt vähän voi voi. Mutta kiitoksia kun katsoitte. Jos haluatte siis joinata tähän mukaan, kirjoittakaa kommentteihin. Mä en lupaa vielä mitään. Serverit on testauksen alaisena. Että onnistuuko se? Mä uskoisin, että kuitenkin se onnistuu. Mutta mä en tiedä yhtään kuinka hyvä serveri siihen täytyy olla. Mutta jos tää onnistuu, niin tästä tulee varmasti hauska sarja. Tietyt jutkat tulee olemaan kiellettyjä, mutta suurimmassa osassa kaikki on sallittuja. Kaikki liitot on sallittuja. Yhdessä. Mä en tiedä kuinka moni tulee pääsemään. Mitä nopeammin kirjoitat, sitä nopeammin mukaan pääset. Totta, tarvitset Technic Launcherin. Ja oman Minecraftin, koska muuten tämä ei toimi. Mä pistän linkin tähän modipäkkiin, jotta sä voit itse katsoa. Niin tänne linkkiin, tietoihin. Ja kiitoksia kun katsoitte. Onks mulla jotain muuta? Jos tykkäsitte, niin tykätkää. Jos haluatte siis joinata, niin kirjoittakaa kommentteihin. Jos haluatte nähdä minulta kahta videota päivässä, paitsi sunnuntaisin. Silloin tulee vain yksi. Tänään on sunnuntai. Niin, tilatkaa ja näkemiin.